No niin, terve. Täällä Chicken 12. Nyt pelataan Happy Wheelsia. Tää on tosi mun ensimmäinen video. Elikkä otetaan BMX Park. Ja tästä lähtee tällä lisätunnelin kanssa täällä. Ja nyt siitä päkki. Sitten vähän noin. Sitten vähän tästä. Ja fuck. En kuole. Okei, mä kuolin. Kokeillaan uudestaan. Mä yritän läpäistä nämä kaikki kentät. Sorista meille. Mä yritän läpäistä nämä kaikki kentät, mitä mä pelaan tässä. Oi, vähän nousee tosta. Oi, isä otti kypärän pois. Ja nyt lähdetään täältä. Ui. Vähän hidastusta. Vähän tuosta piikkeä. Ui. Ja super tämmönen. Ja sovitaan nyt, että mä voitin. Koska en mä jaksa tätä uudelleen vettä. Mä pelaan nyt pelaan se Hotel. Elikkä nyt lähdetään tämmöisellä ukkelilla täältä vessasta liikkeelle, hypätään sängyn päältä, juostaan, kuole, die. Shaakeli. Menes. Uppis. No niin, eiköhän lähetä alaspäin. Äkkiä karkuun. Mä en halua tonne. Ja nyt lähtee parkour generaattor, mikä nyt tää onkaan. Miten tää perkuttaa? Näin. Toplaa. Kuule, siitä saat. No niin. Täällä ollaan lähdössä eteenpäin. Oi saat. Fucking bitch. No menee. Ahaa, mä varastin sun palvelut. No, menee. Okei, se oli yllättävän helppo, joten minä näin, mitä nyt leveleitä onkaan. Poco Challenge. Mä tykkään tästä Poco-miestä aika paljon. Pum. En mä nyt silleen tykkää, mutta mä tykkään silleen. Shit. Mun sydän pääsee maaliin. Mä oon niin varma. No ei päässyt. Kokeillaan uudelleen. Ainahan tätä niinku voi kokeilla aina uudelleen. Joten ei tässä ole mitään hätää. Restart level. No niin, siitä vaan. Älä lynkytä, vaan mene eteenpäin. No niin, nytten. Taas fail. Koittaa vielä yhdesti. Tuo kautta näin näppärästi. Saakeli. Häh?
jälleen me kokeillaan toista leveliä, koska tuo vähän menee överiksi. Fruit Ninja. Kill you boss fixed. My 2 level. That's Bulls hope you guys like it. No niin, ja sitten makkara, mummoa, kaikkea tällaista. Jos otettais tässäkin pokomies, kun kuole. Ei kun niin, mä tiedän miten mä hakkaan totta. Pato. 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 Joo, miten tästä pääsee läpi? Oho, niin. Oho, sori. No. No. Oh my god! Damn it! Oh no! Shit you. Ja. Ei pelata tuota peliä. Siis peliä kun. Että. Tuota tasoa. Ne on Poco Wars 1. JB Noob. Mä ja mikäs tuo. Käsis mä oon noob. Better. Still bad. Still bad. Oh, fuck. Mennäs tuohon. Ja. Noin ja sitten hyppy ja puksis. Good. Really good. Oikeesti jumalauta. Nouse ja pakomies. Oho, oho. Ja toinen hyppy. Always you. Mennäs tuosta. Tuosta ja reppasti yli. Tuosta. Wow. Haha. No niin. Victory. Tuli niin hauska, että kokeillaan vielä uudestaan. Me yritetään have fun. Oho. Ekalla hypille Steel Bad. Better. Mikä ponnistus se olikaan? Oh. Ha. Ha. Ja hyppy. Oi. Noin. Toinen.